Jaana ilmoitti pilapuolessa Sinikan mukaan. Sinikka on psykiatrinen kotisairaanhoitaja, joka sinällään tässä jo kuulostaa hiukan pelottavalta. Hän saa usein ammattinsa puolesta hyvinkin outoja puheluita. Hei, mä huomattaisin, että Jaana sanoi, että Sinikalle saa tehdä miten rankan vaan, mutta me ei haluttu mennä mihinkään pahaan. Vaan me haluttiin, että nyt tulisi hullu. Me tarvitaan hullu. Paajanen se ei ole ihan hullu. Paino on vaan vähän höppänä. Hölmö. Niin. Ja Sumilainen on kotipervo. Niin, Sumilainen ei taas sitten täskä oikein. Joten tää Sappela! Kuulostaa tarpeeksi sekaiselta kaverilta kyllä. Kotisairaanhoitoa, Kiss-FM pilapuhelu. Halo? Halo! Sappela! Anteeksi, kuka siellä puhuu? Tää Sappela! Pyydettiin soittamaan psykiatrille! Oot sä psykiatri? Olen kotisairaanhoitajana. Mut kuka siellä on? Sappela! Sappela? Mistä te soitatte? Hoidosta! Mistä mä sain tän numeron? Keneltä te saitte sen? Hoitajalta! Keneltä hoitajalta? Omalta hoitajalta! Minkä niminen hoitaja teillä on? Kukka! Tää on nyt psykiatrian poliklinikalla. Minne teidän oli tarkoitus soittaa? Psykiatrille! On huono päivä! Joo. Voit sä jutella mun kanssa? Pitäisikö teidän soittaa tuohon meidän neuvontapuhelimeen, jos mä annan semmoisen numeron? Tiedätkö mikä olo mulla on? No? Mulla on tänään ollut se, että mä luulen olevani Hannele Lauri! Jaa. Se tulee usein se, tee on valmiina! Tee on valmiina, tule juomaan! Tee on valmiina, tule juomaan! Anteeksi? Emme siksi, että tässä tarvitsis hoitoa! Mä luulen olevani Hannele Lauri! Ei siinä mitään vikaa ole. Mistä te soitatte? Hoitohuoneesta! Mistä hoitohuoneesta? Tää olo tulee mulle usein melkein Päivästä päivää, vuodesta vuoteen. joka kerta!